niin terveppä vuonna. Se on nyt tuota 13. päivä keskiviikko. Kello on vähän yli 8. Ollaan tässä Mikkelissä. Vietiin minun tuo Renault Megane tonne lasiliikkeeseen. Siinä on tuulilasin vaihto. Siinä on niin paha halkeama tuossa näkökentässä, että pitää turha yrittää viedä katsastuksia. Tänään sitten iltapäivä, kun saa lasin, niin siinä menee se päivä, niin iltapäivää käyttää tuolla sitten katsastusasemalla hakemassa korjausmääräyksen. Tai sitten saa nähdä tuota, niin se ei haittaa, kun saa nyt vaan, saa siellä sitten kuukauden jatkoaikaa, niin on tuota sitten aika sitten laitella. Eli vähän niin kuin viime tinkaa, yleensä minä tuota käytän aika ajoista tuota katsastuksessa, mutta sen lasikas oli vähän ongelmia, kun piti kysellä vähän joka puolelta. Mistä sain niinku edullisemmin, mutta tuolta niin löytyi sitten tästä ihana Mikkelistä edullinen sellainen luotettava hommansa osaava firma, mikä nyt sitten tuota laittaa sen lasin tilaseen ja laittaa paikalleen sitten tuolta suhtkoht edulliseen hintaan. Tässä on tuota aika edullinen 95-206. Kyllä täällä katoin, jumalauta, kun täällä näitä asemia on enemmän, niin onhan te hinnatkin vähän eri, mitä tuolla Hirvesalmelle. Eihän sieltä kannata. Täällä kaupungillakin käypä asioita, niin ottaa täältä aina, kun niin kuin mä oon tehnytkin. Ottaa sitten bensaa tuolta. Kyllä siellä on yksi huoltoasema Hirvesalmeen ja ne on ihan järkyttävät hinnat. Joku tuossa sanoi tuota, että ei se tuo vähän aikaa edes putoamaan nuo hinnat tuota, että ne pyssy saattaa vielä noussa vielä. Ja dieselikin saattaa jää sinne 2 euron tasolle. Yksi tuommoinen ammattiautoilija sitä Kertu tuossa jo juteltiin tuolla, semmoinen urakoitsija, oli sitä vahva sitä mieltä. Tuossa on käyty laulamassa karaoke. Jälkipeli pupise. Mennään tuosta Porrasalmen kadulle. Niin ja se on tuolla se jälkipeli. Tuossa noin. Käännetään tuossa Porrasalmen kadulla ja ajetaan se tuonne. Nyt ollaan tässä tuota Mikkeli, tässä torjo tuossa vasemmalla, niin tässä melkein lähellä ydinkeskustaa. Komia päivä tulossa on. Aurinko paistaa. Lumet saa kyytiin. Nyt tuli tähän Porrasalmen kadulle. Tässä on nyt tuota, lähdetään tuonne Mikkelin kraanille, mennään nyt tuota, käydään siellä päin. Tässä on aikaa, niin tässä kyllä sit tuota, ajetaan vielä tästä Hirvesalmelle. Ei täällä vittiin koko päivää täällä pyörii. Jo vasta iltapäivää 3 aikaan saa sen auton sieltä. Niin. Tämmöstä on tuota, Mikkelin saamulla 8 jälkeen. Kaupunki alkaa tässä niin kuin heräämään ja ihmiset aamulla toimissaan menevät töihin tai mihin nyt sitten menevätkin. Kun saa mennä tietysti nuorisokouluihin ynnä muuta. Ja kuljen paikalla se biokaasulla. Joo. Ja näitä nyt tulee vaihtoehtoisia näitä polttoaineita, kun kehittelee. Mutta kun tämä bensahinta, mitä se on tuota.
Kyllä se on, kyllä täytyy sanoa, että on polttoaineet on kalliita tänä päivänä. Silti pitää päästä liikkumaan. Niin kuin tuolla maaseudultakin, niin kun ei mitään enää bussit, paljon mitään bussivuoroja, joka ei enää ole tuota, ja oma auto on niin välttämätön. Kyllä melkein kaikki rahat menee polttoaineisiin. Vittu sanon näin. Kyllä se vituttaa. Minkäs tiet, saatana. Tämmöstä joo. Nyt tässä ollaan Opelilla Astralla liikenteessä. Ja meikäläisen kakkosautolla. Jos on jotain selvästi kalliin. Joo, siinä on kaksi. Se on nyt halvin se neste, mikä ollaan. Se on halvin, joo, siinä. Se on piru halpaa. Siitä otetaan. Katsotaan se kraani vielä tuossa. En katsonut mitä oli 98, mutta tähän me opan tämä 98. Katsotaan se kraanihinta, tai sinne Motonetin luona on se asema. Minä sitä viime torstaina otin tuota. Se oli 95 E10, niin oliko se 205, se oli se hinta silloin. Mut nyt se on saattanut muuttua. Väli teki sellaisia tarjouksia, väli laittaa. Siinä on Lidli. Missä Lidli on? Tässä on selvästi. Tässäkin on kalliimpaa. Sulla Hirvesalmenkin 9, onko se nyt 2.30 jo? 98, onko se 239, jotain sitä luokkaa oli. Tällaista kaupunkikierrosta tässä nyt ajetaan. No aamulla sain kympillä pikkasen yli 4 litraa. Joo, ei sillä paljon saatana, kun minä sanon perkele, ei helvetti, minä sanon tuota. Eihän se tuota köyhää, sen kirpas on helvetti pienistä eläkkeistä, joutuu maksatun saatana ostamaan. Ja vittu, kaikki muutkin on kallistuneet helvetistä. Ruoka on kallistunut perkele, kaikki on kahvit ja kaikki on kallistuneet saatana tuota. Ja sitten yhden ukon takia ja paljon vielä. Siinä on suuri vaikutus. Mitä tämä herra on, tämä yksi, niin kuin tiedät. Tämäkin tämä Biden, niin tuota on aika kova teksti tuota lateli, tuossa kato uutisia siitä. Taitaa sulle sitä tupakkia ensin. Joo, mennään nyt tuonne kraanille. Tossahan ne näkyy ne hinnat nyt. Joo, siinä on tässä on kalliimpaa kuin siinä nesteellä. Mikäs 98 on? 222. Hmm. Ei me tosta oteta. Ei oteta sit nesteet. Tuo 95 on 20, se on nyt tuolla. Niin siellä oli 206. Joo, alkoi. Tuo oli silloin viime viikon 207, 205, no. Jotakin tuo 9. No nyt tullaan tänne Mikkeli kraanille. Tai ollaan jo tuota, tuossa on K-City Market ja sitten on tuo iso Prisma. Kummasta haet? Tuossa City Marketin palveluun siitä viimeis ostin. Joo, autossa ei tarvitse laittaa lukkaan. Missä me käytämme kahvin jossakin? No, kahvillahan
voidaan käydä vaikka tuossa matkalla. Joo. Nyt tullaan tänne. Käydään siinä Otavassa. Siinä on hyvä, että me käytiin Lankisen kanssa kerran siinä. Joo. Nyt tullaan tähän. Nyt tullaan tässä Brisma. Päästikin aika, siinä on invapaikkoja. Ettei olla vielä invaliideja ihan. Ei paljon puutukaan kyllä. Se on ihan siinä. Jos enemmän on. Jos panna, niin enemmän tuolla pääkoumaa. Tuo se invaliditeetti. No käypä hakee, niin mä oottelen tässä. No niin, nyt tuli tähän, niin nyt lopetan tällä erää nyt tämän kuvauksen. Ja ollaan tässä nyt tuota Kraanin tuota parkkipaikalla. Ei muuta kuin terve vaan.